Suomi on maailman onnellisin maa ja on yksi keskeinen tekijä, joka tekee meistä onnellisimpia. Ja se yksi keskeinen tekijä on luottamus. Suomessa on yksi paikka ylitse muiden, jossa luottamuksen henki korostuu kaikista eniten. Tampere on ollut monena vuonna Suomen vetovoimaisin kaupunki. Vetovoima ei kuitenkaan synny itsestään. Se vaatii päämäärätietoisuutta ja kovaa työtä. Tampereella monet merkittävät päätökset on tehty nimenomaan yhteistyöllä ja keskittymällä enemmän asioihin, jotka meitä yhdistävät, kuin asioihin, jotka meitä erottavat. Tampere tarvitsee päätöksentekijöitä, joilla on intoa, tarmoa ja tietoa tehdä päätöksiä meidän kaikkien kaupunkilaisten puolesta. Me tarvitsemme päättäjiä, jotka uskaltavat katsoa rohkeasti tulevaisuuteen. Kaupunkimme kohtaa seuraavalla valtuustokaudella valtavasti haasteita, mutta toisaalta myös mahdollisuuksia, jotka meidän on ratkaistava yhdessä. Siksi kutsunkin juuri sinut mukaan tekemään tätä kampanjaa, koska aito tulevaisuuskaupunki tehdään yhdessä muiden kanssa, ei eripuralla. Tampere on kasvanut viime vuosina aivan valtavasti. Olemme rakentaneet Ratikan, Nokia-areenan ja aivan kokonaisia uusia asuinalueita yhä kasvavan kaupungin tarpeisiin. Edistyksen ei kuitenkaan tarvitse pysähtyä tähän, ja on jo aika suunnitella seuraavia askeleita. Siksi onkin tärkeää kuunnella uusia sukupolvia tämän päivän päätöksiä tehdessä, jotta huomisen Tampere on vastuullisesti ja kestävästi rakennettu. Mun Tampereeni on paikka, jossa jokaisella ihmisellä on taustastaan riippumatta mahdollisuus tavoitella omia unelmiaan. Mun Tampereella kaupunki kohoaa yhä korkeammalle. Kaupunkilaiset viihtyvät entistä paremmin. Turvallisuudesta huolehditaan. Taloutta hoidetaan vastuullisesti. Palveluiden pariin pääsee yhä nopeammin. Ilmastonmuutoksen haasteet selätetään ja koulutukseen panostetaan. Ja kaikkia näitä asioita edistetään yhdessä kaupunkilaisten kanssa. Jos sinäkin haluat Tampereesta vastuullisen ja kestävän tulevaisuuskaupungin, äänestä vuoden varmaa valintaa.